kakkospaikalle. Oliko se sitten kuka? Kullervo vai kuka? Katsotaan sitten kuka siellä ykköspaikalla ihan uuden näköinen melopeli meikäläisenkin silmään. Kaikki 5 autoa vielä liikekannalla, ei mitään. Ja sieltä ensimmäiset lisälenkille, eli nyt näette, että tuo tämän päivän ei meinaa mennä superikuljettajille sitten mitään kaalintua. Lisälenkille. Sitten Hyyty Kullervo mäkeen. Kakkosena, mutta lisälenkki ajamatta ja takaa tulee Mootio Piipponen. Missä kohtaa heilu meillä lippu? Ja näin sieltä Rasku lisälenkille, eli nähdään vähän kuinka kauan tuo lisälenkki vie. Kun Sami Kaikkonen varmuudella se vei. Tuo lisälenkki paljon vie, mutta sen verran vie aikaa, että Silkkaminen nousee kakkoseksi ja mukaan sen ei. Lipponen kolmas ja